Oma! Rauhassa! Entä niin? Ota vaikka rauhassa. Kaiva kerran! Samakke! Tule, tule! Hyvä maku! Kunnon runttaus sinne. Ja tämän kakkoslistan jälkeen noin 10-15 minuuttia taulua. Ei maku mitään. Keskity vaan. Hyvä maku. Ei mitään hätää. Rauhoittelet vaan. Pinta pois. Näksyt mitä maku teki? Joo. Vittu se veti junta. Hyvä maku! Mä en tiennyt, että noin olisi haussa. Ykköspallon ensimmäinen jakso. En tiennyt, että noin. Avi 2, 1. Eikä sinä silloin pitää tulla mitään, jos suuraa se ei ole. Niin. Tufis vei ihan niin kuin se halusi. Ei se ollutkaan mikään hyvä. Ei. Tuu vituttaa painittava. No mä tiedän. Vittu vastaan. Mä tiedän. Jatka omalla kaikilla heti! Sieltä! Hyvä maku! Mika, mitä kiertää? Töitä nyt siellä! Hallitse vaan! Jatka, jatka Mika! Tikki pois sieltä nyt! Ai ai, sitten ota tikki pois sieltä! Meidän töitä! Meidän töitä Mika!
ulos. Meneekö vielä juntta? Häh? Mene. On se sen verran. Röyhkeä jätkä. Nyt se on kunnossa. Ja johonkin selän yhteen. Vakvan Malin Kaani, Vaasan Kome. Eikä katsomaton ole...